Evankelis-luterilainen kirkko on paljon muutakin kuin rakennuksia, eettistä keskustelua, messuja ja kirkollisveroa. Kirkon moninainen diakoniatyö pyrkii madaltamaan kynnystä osallistua kirkon toimintaan. Espoon Tapiolan seurakunnan diakoniatyön yksi lähestymiskulma on pienoisrautatiekerho. Kurkataanpa mitä ja miksi syvällä Espoon kirkon uumenissa junaillaan. Sillä aikaa kun evankelis-luterilainen kirkkopursi on heilunut niin, että kumpikin laita tuntuu hörppivän vuorotellen suolaista merivettä ja paikkailut ehkä hädissäänkin jäsenvuotoja, on kirkon sisällä jatkettu monenlaista maltillista työtä. Yksi näistä on diakonia ja yksi diakonian muoto voi olla jopa pienoisrautateiden värkkääminen, kuten Espoon Tapiolan seurakunnassa. Lähtökohta on ihan tämmöinen sellainen kristillinen kasvatus, että tarjotaan mielekästä tekemistä sen sijaan, että puuhataan ja keksitään ehkä jotain hölmöä, niin mikä sen parempi kuin, että on joku ohjaaja, joka on innostunut asiasta ja hän kerää ryhmän koolle ja sitten opettaa kädentaitoja ja sosiaalisia taitoja ja sitten samalla tulee tämä kotikirkko siinä tutuksi, kun täällä käytävillä kuljetaan. Tämä on ehkä tämä pienoisrautatiekerho, sanotaan sellaista niin kuin matalan kynnyksen tai matalan profiilin toimintaa. Monissa kerhoissa sitten osa kerhon toimintaa on sitten myöskin se, että sillä kerhossa on aina kerhon hartaus. Tapiolan kerho lukeutuu nuorisotyöhön, mutta koostuu koko ikäviuhkasta. Isää ja poikaa, murkkua ja 50 mukana kasvanutta ja vasta-asemalta noussutta. Vapaaehtoisvetäjän, veturin, tahtia sykkivän Pekka Siiskosen ihaltavan poikamaisen junaintohimon rinnalla ja rinnassa kulkee aito halu antaa etenkin nuorille jotakin pysyvää, sosiaalista pääomaa. On saanut antaa nuorille jotain muutakin kuin vaan käskee heidät kadulle leikkimään, kenkimään tekemään jotain turhaa. He ovat tulleet tänne kirkkoon, harrastaa täällä pienoisrautateitä, tavata toisia ja saada siitä harrastus, mahdollisesti jopa ihan ammattikin. Tämä ei ole pelkästään semmoista kopissa istumista, vaan sitten kun pääsee näyttelyihin, niin siellä saa puhua ihmisten kanssa ja muutenkin semmoista hauskaa toimintaa ja saa vähän näpertää ja tehdä tarkempia asioita. Tässä valmistuu tällä hetkellä mänty. Tapiolan kerho ei ole todellakaan mikään muotioikku. 70-luvulla alkaneen kerhon rautainen tie ei ole sen enempää in kuin paseekaan. Meillä täällä varmaan nyt on menossa 4. sukupolvi harrastajia, että kyllä meillä on tällä yllättävän pitkäänkin mukana olleita. Meillä on vanhimmat jäsenet on 90-luvulta, eli parikymmentä vuotta mukana pyörineitä. Pikkujunayhteisölle isoja, käsin kosketeltavia tähtäimiä ovat näyttelyt. Ne ovat harrastajien keidashetkiä, asiantuntijoiden kokoontumisajoja. Hauska päästä ihmisten ilmoille esittelemään, mitä on saanut aikaiseksi täällä. Ajaminen sillä lailla, kun sitä normaalisti pienoisrautatietä ajatellaan, että kontataan lattialla ja ajetaan ympyrää siinä, niin mehän ei sen suuntaista ajamista täällä harrasteta, eikä siihen oikeastaan niin kuin haluta tätä touhua samaistakaan, vaan meillä tämä ajaminen on sitten semmoista, että kun meillä täällä pienet tilat, niin me emme aja täällä kerholla, vaan me emme yleensä näyttelyissä, niin näyttelyissä meillä on sitten useampia asemia ja asemilla erikseen asemahenkilökunta ja junia ja kuljettajat ja meillä on tämmöinen roolipeli menossa tässä. Näyttely järjestetään joka vuosi aina eri paikkakunnalla, aina eri kerhot ovat vetovastuussa ja tänä vuonna vetäjänä oli tämä Alppirautatieharrastajat. Ja täällä meillä oli parikymmentä metriä pitkä moduulirata, josta meidän kerhon Haukikangas-asema oli hyvin tärkeässä osassa sitä rataa. Kokoontumisen lisäksi kerhot tuovat toisinaan aivan konkreettisestikin omia palasiaan yhteiseen, kansainvälisestikin vakioituun rautatiefantasiamaailmaan. Tässä kerhossa pienoisrautatiet on yleensä modulaarisia, eli me tehdään rata sellaisista vaihtokelpoisista osista, joita voidaan laittaa erilaisiin järjestyksiin ja saada siten erilaisia ratoja aikaiseksi. Suurempi rata, mitä kotona voi koskaan tehdä tai edes kerhossa voidaan rakentaa. Radat voivat olla 10 metriä pitkiä.